Hakonen! Mikko Ojamäki! Hannes Björnien! Tomi Rajala! Joonas Nättinen! Markus Granlund! Sakari Manninen! Teemu Härski-Artikainen! Leo Leksa Komarov, kenen paita mulla on päällä? Satu Venäläinen! Kiira Pakarinen! Harri Pesonen! Kapteeni Valtteri Filppula! Ja sitten tulee Antoni! Juhlistaa meitä. Chapeau! Loistavaa! Se on hienoa, että kiekko liikuttaa ja kohta päästään kuuntelemaan semmosia, ketkä osaa esiintyä. Kyllä niin päästään. Otetaan heidät kohta lavalle myöskin. Pari kysymystä. Mä käyn tästä näin nyt. Vitsi, mä pyysin kyllä jakkaraa tänne. Pitäisikö jonkun nostaa mua vähän? Marko Mörkö Anttila. Hei, tässä on muutama muukin kaveri. Taitaa olla 6 vai 7 kaveri, jotka 2019 myöskin oli voittamassa maailmanmestaruutta. Niin sano nyt sä kuitenkin. Sait se on kapteeni. Mitä, näet sä mitään yhtäläisyyksiä tällä joukkueella sen 2019 joukkueen kanssa? Pitääkö mun vetää se käsikirjoitus, mikä sä annoit mulle, vai saanko vetää ihan vasta päästä? No, se tavallaan nyt vähän meni tossa noin, mutta vedä nyt sit omasta päästä. Ei siis, henkisesti todella vahva porukka, että toi ei ole varmaan millekään joukkueelle helppo turnaus ja paljon jännitystä ilmassa ja kaikennäköistä häiriötekijää, mutta niin ne vaan suojapuolet keskitty pelaamiseen ja otti kulta. No niin, ja ne teki sille kättä, come on! Missä meidän padelsankari kapteeni on? Mihin se? Siellä se on. Pade. Ei, pari sanaa, kun mä haluan kysyä, niin tää on ihan pelkästään mulle, toki voi jokin mulle, mutta aina puhutaan siitä, että henki on hyvä ja tossakin teitä haastateltiin pelaajia tossa turnauksen aikana ja kaikki sanoo, että meillä on hyvä henkisiä. Onko siinä joku semmonen erityinen, niin millä se luodaan? Onko siellä jotain vitsejä, soitaanko siellä musiikkia vai millä se hyvä henki tehdään? No joo, vähän kaikkea, kaikki on halua sama asia, niin siinähän se tulee sitä kautta ja kyllähän se on ollut aina meidän vahvuus, että meillä on hyvä henki. Mahtavaa, niin se on ollut kyllä hyvä henki. Niin se on hieno henki täälläkin, mahtavaa, että olette paikalla! Onks... Siellä, no niin mä vähän katoinkin. No se on minä, moi. Mitä Jukka, onks kaikki hyvin? Mitä luulisit? Come on, Jukka Jalle! Aika. No mitä? Tämä on aika hyvä, hei. Mieti oikeesti. Harvemmin kuulee suomalainen valmentaja saa täältä näin oikeesti 2000 ihmistä Jukkaa. Pakko se on tuntuu hyvältä. Onko sun kukaan kuvaamassa tätä sulle? Ei, tätä ei voi. Ei tälle voi niinku oikein kirjoittaa. Tää, no en mä tiedä. Jotain tullut tehtyä poikaa kerran aika hyvin vissiin. On tullut tehtyä. Se on hieno, siis aivan ikoninen historiamme, että Suomen valmentajakirjoissa siitä ei pääse mihinkään. Mutta tosta mä kysyn tosta hyvästä fiiliksestä, niin onko se sillä lailla, että antaako valmentajat pelaajien luoda se fiiliksen vai ootte itse mukana luomasta hyvää fiilistä? Kyllä se kimpasta lähtee. Meidän slogan on ollut jo pitkään, että kun aika on. Kun aika on. Se ei ole semmoinen huikea biisi. Volume 4 tänä vuonna. Ja tarkoittaa sitä, että sit kun pelataan,
harjoitellaan, vedetään täysillä, ja sitten kun ei, otetaan vähän iisimmin. Ja nyt on se iisimmin hetken aika, kun aika on, niin kuin nähdään tässä. Kyllä, kun aika on. Hei, aivan mahtavaa. Nämä kaikki tässä ja ajattelin nyt sanoa sitten viestä hyvää fiilistä tähän meille kaikille. Meillähän on yksi bändi semmonen Suomessa, joka on suhteellisen hyvin kiteytynyt suomalaiseen jääkiekkoon, no erityisesti menestykseen, mutta ylipäätään muutenkin. Se kyseinen bändi on ollut siellä aina, kun oli jotain hienoa juttuja tapahtunut, ne on tehnyt biisejä. Nämä tyypit fanittaa niitä, mä fanitan niitä, mä uskon, että tekin fanitatte niitä. Nämä jäpät on tässä.